Tällä vinkillä sun hyttiviini maistuu 10 kertaa paremmalta. Laiva, hyttikäytävä, pullo viiniä. Viini, mitä siihen tarvitaan? Siihen tarvitaan hytti ja siihen tarvitaan viini. Ja sit mä ajattelin, no miten sä pystyt sitä sun hyttiviinielämystä parantaa? Okei, totta kai, mitä viini sä valitset? Nyt mä otin Chenin Blancin. Etelä-Afrikasta maksoi 10, aika kiva hinta. Ei mitään, en oo maistanut viiniä aikaisemmin. Lämpötila, okei, siihen on vaikea vaikuttaa. Mä voin laittaa klassisen kylmää vettä, lavuaaritempun tai hakea jäitä jotain muuta. Mutta kun mä haluaisin juoda sitä nyt, niin silloin siihen on niinku vaikea vaikuttaa siihen. Mikä se tekijä on? Se on se, mistä sä juot sen. Juotko sen viinin tästä pahvimukista? Jotkut voit siellä huudella, että hei, mä juon suoraan pullon suusta, älä. Ota mukaan Riedelin O-Tumbler-lasit. Mulla on nää ollut jo 20 vuotta. Mahtavia reissuja lentokoneeseen, laivalle. Nostaa sun viinielämyksen aivan uudelle tasolle.